Mä teen siis video, missä mä niinku siivoon, tai sille en mä siivoo, mutta niinku mä esittelen mun oman huoneen ja sitä niinku myös kun on nyt sotkunen ja näin, niin sitä siivoo sen samalla. Sen on siivouspäivä, koska äiti ei iske jo kotona. Uhuu. Mun pikkuveli menee sen kaverin kanssa tohon uimaan. Joten minä näytän nyt siinä. Tänä. Pystyykö me käyttämään kamerää? No. No kuitenkin näyttäks. Tässä on mun isosisko sängy. Ja sitten tuossa on tommonen yökaappi tai tämmönen. Ja sitten tuossa on mun sänky, mä just katsoin videot ja näin. Ja sitten tuossa, apua, tuhista. Mut tuossa on tommoista romua ja näin. Ja sit tuossa on mun ihana tilkku. Ja sit tuossa on tommoinen pöytä. Ja sit tuossa on uunokortteja lattialla. Sit tuossa on tämmönen periaatteessa hylly, tämmönen kaappi. Ja sitten tässä on mun työpöytä, kun kierrätyspöytä. Ja sitten tässä on vielä mun kaappi. Ja näin, tältä se näyttää. Ja aletaan siivoamaan. Ja mä siis aloitan mun tästä pöydästä siivoamaan. Jos mä näytän, kun mä oon siivonnut sen. Ja siis nyt mun pöytä on siivottu. Tää näyttää nyt tältä. Odota. Tuossa on nämä telekynä. Tässä on tällaisia kyniä. Kuitenkin mä kuvaan oikeasti kännykällä, joten mulla ei ole mitään kameraa. Mut tässä on tällaiset. Näin. Onko minä kiipen tuolta? Mutta onko tämä teidän mielestä siisti? Kai. Mutta jos ei mitään, että miksi mulla oli huono niin sotkunen, niin mun kaverilla oli meillä yötä, joten jos mä en tänään myös imuroida, se on kaikista vaikea juttu. Pistän sun nyt tän siunauksen, minkä mä siunan. Siivutan. Mä siivon nyt periaatteessa niinku tämän hyllyn. Niinku tän hyllyn. Ja sit tämän. Ja ton tosta ja sit tämän. Ja mun sängyn. Se on tämän päivän juttu. Tämän päivän. No kuitenkin. Mun sänky on siivottu. Ja siis tässä on mun... Ei kun ei oo vielä. Mutta te saatte nähdä sen. Tää kännykkä pysyis tässä jossain. Minä tarvii mun kannet. Oli tässä hetki. Niin siis mä unohdin tänne pistää. Nää muut. Tänä. Tässä kuuluu olla siis valo. Mutta missä toi? Ja tänne. Tämä on tänne. Eikä laittaa tänne. Eli siis nyt nää mun muut unilavat on täällä. Mulla ei oo siis kovin paljon unilavia. Joo, koska mä oon aika vanha, mutta joo, silleen vanha mummo. Mä liikun vaan tässä huoneessa, sata tuotin. Ja näin, tässä on sänky, jos mä siivoon vielä tämän puolen. Joo, nähdään kohta. Niin siis nyt mä oon siivonnut kokonaan mun sängyn. Nyt mä oon siivonnut tän no.
No kuitenkin tän nurkan tälle. Ja siis mä oon vähän siivonnut tota sänkyä. Sitä toista sänkyä. Mut mä en oo nyt imuroinut vielä, mut mä otin semmosen... Mikä se on? Mä käyn näyttämään. Niinku pyyhkisin tällasella. Tällasella. Pyyhkisin sammaton. Ja otin suuremmat liet pois. Ja nyt mä siis siivoon vähän tätä. Tota. Ja myös tätä tälleen kaapista myös. Ja sit mä myös siivoon. Tätä. Kuten kaapista. No, aloitetaan tästä ekasta. Eli siis nyt mä oon siivonut. Mä oon tehnyt sillä välillä vähän muutenkin, koska mä en oo jaksanut koko ajan siivota. Mutta siis mä putsasin tän telkkarin ja näin. Tää on ihan siisti. Mistä on taulut näin. Ja sit tää on siisti näin tää. Sitten toi kaappi. Joo, mä en osaa tätä. Mutta, niin sit toi on siisti. Ja sit tämä kaappi. Joo, siisti. Ja sitten on tämäkin siisti, mutta jos te ihmettelette, että miksi mulla on täällä näin paljon tavaraa, niin se on siitä, koska kun täällä, niin on mun isosiskon tavarat ja melkein kaikki täällä on isosiskon tavarat, joten... Joo, sit mulla on enää tämä siivotapanne. Mutta te saatte nähdä se. Wow. Tämä pitää viedä pois. Tadaan. No mä vien sen pois. Mä vien sen ja näin. Niin, tää on periaatteessa jo siivottu. Koska tossa ei oo mitään tavaraa periaatteessa ja näin. Tää on eri... no. Mun huone on siivottu. Eiku ei oo vielä. Mä muuten koko ajan. Koska tämä reppu pitää viedä tänne nurkkaan. Ja sitten pitää pakata reppua. Noin. Mun huone on siisti. Sitten saatte nähdä sen. Aloitetaan. Eli siis tässä tuossa on reppu, mun koulureppu ja sitten tuossa on tommonen naulakko. Ja sitten sänky. Iskon sänky. Tää on ihan siistiä näin. Sitten tulee seuraavaksi tämä. Tää on ihan siisti. Tämä äsken. Sitten tulee tämä. Ihan siisti näin. Sitten tulee mun sänky. Tadaa, tossa noin. No. Ja näin. Tää oli tässä sitten se liikuminen. Joten muistakaa tykätä ja tilata kanava ja lähettäkää esimerkiksi WhatsAppia toisille ihmisille, että nekin voi nähdä ja tykätä ja näin. Mut siis mä tälle videolle haluaisin ainakin 10 tykkäystä tai ainakin 5 tykkäystä. Ja sitten
sitten tilaajia voisi saada esimerkiksi jo 10. Niin kuin 10 tilaajaa jo 10 tykkäsi tää video. Ja tämä oli sitten, moikka!